Lanniskyyristä monelle tulee mieleen varmasti sähkömittarivalmistaja perinteisesti. Tänä päivänä se on enempi ohjelmistotalo. Että me tehdään älykkäitä energiamittausjärjestelmiä ja niiden hallintajärjestelmiä ja niin edelleen. Me tehdään sitä globaalisti ympäri maailmaa. Me ollaan maailman suurimpia siinä, että se on hieno homma päästä tämmöisessä firmassa tekemään sitä työtä. Mun mielestä mun työssä parasta on täällä tämä kansainvälisyys. Meillä on toimipisteitä ympäri maailmaa. Meillä on USA:ssa, Euroopassa eri paikoissa. Meidän pääkonttori on Sveitsissä. Meillä on ympäri maailmaa toimintaa. Se kyllä tarjoaa tosi hyviä mahdollisuuksia monenlaiseen urakehitykseen. Meiltä on täältä myöskin ihmisiä muuttanut vaikkapa USA:han väliaikaisesti tai vakituisesti. Kun mä aloitin täällä Lanniskyyrillä, niin täällä oli ehdottomasti yksi parhaista perehdytyssysteemeistä, mitä mulla on koskaan missään aikaisemmassa työpaikassa ollut. Ja todella hyvin ja kattavasti on perehdytetty kaikki uudet työntekijät. Tää on kyllä niin kuin huipputyöpaikka, jos vähänkään kiinnostaa esimerkiksi kansainvälinen toimintaympäristö. Täällä on monipuoliset mahdollisuudet edetä, täällä on monen eri ammatin edustajia ja mä viihdyn täällä kyllä tosi hyvin.